No kyllä tässä valtion tasolla niin ennen kaikkea tarvitaan sellaisia ratkaisuja, joilla luodaan niin kuin pohjaa sille digitalisaatiolle. Eli tässä on tähän asti valtion rooli ollut liian passiivinen. Eli jos verrataan vaikka nyt, niin kuin paljon tehdään näissä asioissa, verrataan tuohon naapurimaahan Viroon, niin siellä hyvin niin kuin ylhäältä määriteltiin se, että minkälaisella arkkitehtuurilla, minkälaisilla standardeilla tätä työtä viedään eteenpäin. Ja silloin siinä syntyy tulosta, että meiltä on puuttunut tämmöinen johtajuus täältä ylätasolta. Ja sitä lähtisin tässä vahvistamaan. Valtio ottaa vahvemman roolin näiden asioiden niin kuin standardoinnin puolella. Ja sitä kautta ikään kuin määrittelee ne raamit, joissa sitten toimitaan. Ja jos puhutaan esimerkiksi avoimista rajapinnoista, niin jonkun täytyy kertoa, että mikä se on se rajapinta, missä muodossa tieto liikkuu, miten sitä siirretään järjestelmistä toiseen. Jos tämä työ jää tekemättä, niin tästä ei tule yhtään mitään tästä hommasta. Mä sanoisin näin, että tässä poliitikot on kyllä valmiita ottamaan vastaan, kun joku esittää sen hyvän ratkaisun. Et mä en nyt tässä luottaisi poliitikkoihin siinä mielessä, että sieltä tulee se ratkaisu. Kyllä se ratkaisu täytyy tulla muualta ja poliittiset päätöksentekijät sitten antaa niin kun lainsäädännön kautta mahdollisuudet sen toteuttamiseen, jos siellä on jotain tämmöisiä lainsäädännöllisiä esteitä. Mutta kyllähän me ollaan nyt ihan oikealla tiellä, että kun nyt ollaan valtion hallinnon puolella keskittämässä tietojärjestelmien kehittelyä ja hallintaa, ja meillä on Valtori, meillä on palveluverkko syntymässä, ja sitten meillä on sosiaali- ja terveydenhuollon puolella kantapalvelu. Nämä on kaikki semmoisia oikeita asioita, että kyllä nyt tapahtuu jo ihan hyviä asioita. Mutta se on meidän kaikkien etu, että tässä asiassa keskitetään päätösvaltaa. Voidaanhan me tietysti rakentaa semmoinen laajapohjainen foorumi, jossa sitten tätä asiaa pohditaan, ja siihen voidaan ottaa vaikka kuntien edustus mukaan, mutta joku yksi orgaani tarvitaan, joka pitää niin kuin narut käsissään. Kyllä lähtökohtaisesti tietysti jokaisella kansalaisella tulee olla niin kuin oikeus nähdä ja myöskin päättää siitä, että mihin kaikkeen ne omat rekisteritiedot sitten kulkeutuu. Et tämmöiseen suuntaan pitää mennä, mutta tietysti sitten kun ajatellaan, että mitä kaikkia rekistereitä on olemassa ja voi olla, niin siellä on ehkä sitten sellaisia niin kun, vaikkapa sisäiseen turvallisuuteen liittyviä asioita ja miksei ulkoiseenkin turvallisuuteen, jotka ei ole sillä tavalla minusta sitten enää ihan samassa kategoriassa kuin esimerkiksi ihmisten terveystiedot. Että ehkä siinä joku raja menee, että minusta ihan kaikkia rekistereitä ei tarvitse avata, eikä tällä tavalla antaa myöskään sitä oikeutta kieltää, että tätä tietoa ei saa jakaa eteenpäin. Että on tiettyjä asioita, jotka meidän yhteiskunnassa pitää pystyä, niin kuin, tai tietoa pitää pystyä siirtämään paikasta toiseen, jotta voidaan taata sisäinen turvallisuus.